Jossus kellahtaa kyljelle. Oi. No on oikeesti ihan pikkunen lelu. Aika hyvä makuna lanka. Jassu toisen häntä. Ei ihan fokus, ei pelaa ihan vielä. Niin. Onko se poske vai? Oi. Kehrä. Taittaa pikkuhiljaa tottuu meihin. Kehräyskäupä. Tänne suuntaan. Oi. Hassu, kun kellahtaa kumoo. Pallo saattaa kyllä painaa enemmän kuin kissa. Ihan hömppä katti.
Täältä löytyy kiipeilyteline. Onneksi alimmaiset on vähän pakattu, niin ne ei ihan heti kaatu. Meinaat se siihen kajarin päälle mennä. Joo. Yeah.